Voi kuule lasermarkkeri. Nää Spotata. Niinpä. Rölli ja Stellarin tankkiseikkailut ei kyllä yleensä pääty hyvin. Tai Stellarin tankkiseikkailu. Under fire! Apache tippuu. Lentokentältä tuli oojus. Et paistunut flareja ampuu. Pitääkö niitä lähteä pelastaa sieltä, jos se leivii? Joo, Hummeri vois lähteä hakemaan. Mä oon se medikki tässä myöskin. Joo. Tehdäänkö niin, että vaihdetaan tuossa Grilla ja... Joo, tähän Joo. Me lähetetään sinne ajoneuvoa poimimaan Suunta teidät ja east. annetaan ensiapua. Ei, suoraan Eastiin kun ne putos. Suoraan isti. Siinä missä pallaa, niin siitä vähän voi. Saatiin. Ohjusta tulee tuossa. Tuli lisää ohjusta. Siitä pikkusen Winters oikein. Tulkaa tänne BDRM luokse, otetaan kasaan ja... katsotaan. Meitä ampuu jos. Mikä teitä ampuu? Aitan ton Ajan medikki, vaan. tän kyllä nyt suoraan. Jostain tulee ohjusta. Sitä Wintersten ja Humveita ammuttiin ohjuksella tuolta kentältä. Joo, uskoisin, että lännestä tulee kaukaa. Psykoisi. Tää kyllä on hallussa. Kuittu. Tulkaa takaisin sieltä hiukan sieltä eteläpuolelta sitten. Selvä. Mä lähden Ja matalemmalta seuraava kohde on siellä lounaassa se Bosnian mäki. Kuuleeko se troska? Lähtekää etenee sitä kohti. Nyt se olisi se Machine Gun bunkkeri, niin Huomioikaa se tuli huutomerkki siinä, niin siinä... Joo, Voisin täytyy hoitaa ottaa teidät, tuo ottako ulos Hummerista? selviytyy tuossa. Huomioikaa se Yes. huutomerkki siinä länsipuolesta Bosniaa, siellä aukealla saattaa olla vihollista. Joku hullu nyt ajaa yli. Vittu. Eka tiputetaan kopterista ja sitä jätä vielä Hummerilla yli. eikä siltikään kuollut. En ajanut kovaa. Jäi puu ja Hummeri väliin. Miten sä onnistut? Psykoisi toista, kun tuli JV päälle. Enemy unknown. Kuittu. 5104. Niin toistatko, onko se toi